No niin, nyt on kulunut 10 minutes. 10 minuuttia on kulunut ja mä tuossa tempasin 3 neipää naamariin tosta ennen ja nyt on kulunut 10 minuuttia. Pasta on tää proteiinipasta on valmis, tää on tämmöstä simpukkamallia ja siihen laitettiin vähän juustoa joukkoon ja nyt ei kun sitä pääsee sitten syömään tässä, että kyllähän tässä jotain täytyy syödä, ettei tässä kasviksilla edetä hirveästi ja sitten eikä kahdella omenallakaan pärjää koko päivää, niin pitääkö sitä jotain syödä ja tämmöstä. Syöhän nekin hirveästi lihaa, jotka käy salilla, niin ne vetelee niin saatanasti lihapihvejä naamariin, että kun ne käy salilla, että saa ainakin jotain voimaa itselle kehoon. Joo, toimii juusto, toimii loistavasti tähän, antaa sen, juustot saa sen mitä saan, mitä maidosta pitää saada, mä saan sen juustosta. Ja tämmöstä, mä jatkan nauttimista ja kohta sitten keitän kahvit tosta ja voisin samalla sitten kun kahvit on tullut, niin juoda kahvia ja alkaa sitten katsoa polkupyörää kuntoon. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille ja tästä lähtee huomenna pyöräilee niin, että lähtee näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän ja illalla katsotaan kylmä rinki näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Nyt pastaa naamariin, että napa rutisee näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.